Javarin työnantajana on mun mielestä tosi reilu. Mun mielestä toi johtoporras on helposti lähestyttävä, vuorovaikutus niiden välillä on ollut aika runsasta. Ja kollegat myös erittäin niin kuin monipuolisia. Tämä tapa joka paikassa täysin erilaisia ihmisiä hyvällä tavalla. Ja ei oikeastaan ollut tarvetta miettiä alavaihtoa kertaakaan. Semmoiset hetket yleensä, kun työ oikeasti tuntuu palkitsevalta, on se, kun on tullut asiakkaalle oikeasti saada tarve vartijapaikalle ja ollaan onnistuttu tulla oikeaan aikaan ja ollaan onnistuttu tekemään ne tarvittavat toimenpiteet asiakkaan turvaamiseksi. Ja sitten sen asiakkaan tyytyväinen reaktio tämän toimenpiteen jälkeen on ollut aina erittäin palkitsevaa.